No hello. Mä lähdin vähän iltakäpsättelylle ja siis hirveä paine sydänsakran kohdalla. On jotenkin semmonen tunne, että jotain haluu ulos. Mutta en varsinaisesti tiedä mitä. Ja no eilen illalla siis, tai yöllä, otin mun kissasta valokuvia. Dani tekee, siis on pennusta saakka tehnyt sellaista, että sillä jää siis kieli välillä ulos. Ja mä oon niinku miettinyt, että onko sillä siihen kehoon liian iso kieli vai mikä juttu se on, että ihanasti virtaa toi joki. Mutta nyt se jäi jotenkin niinku ekstra pitkälle. Ja se mitä se teki mulla, niin mä sain aivan sairaanloisen sellaisen nauruhepulin. Siis sellaisen hysteerisen hepulin, että mä vaan räkätin niin, että multa niinku purskahti ensinnäkin varmaan suustakin jotain tavaraa ulos, koska mä yritin alkuun pidättää sitä ja sit se vaan niinku tuli. Ja sit mulla on joskus elämän varrella tullut tällaisia ja niistä ei oikeesti kyllä sit niinku, niistä ei saa sit niinku loppuu millään. Ja no se sitten se purskahdus tapahtui ja kyyneleet valuu ja repeilin ihan hulluna siinä samalla. Vaikka tää on vähän pimeä tää video, niin mä jään silti tähän, koska tää on ihana tää liplatus, mitä tässä tulee. Niin kuitenkin niin siis mun kautta lähti purkautua siis jotain sen hysteerisen naurun kautta. Nauruhan on monelle semmonen keino purkaa asioita. Ja mulle se nyt sattui tulee eilen illalla sitten sen kissan kielen takia. Ja syy minkä takia mä vähän yritin pidätellä sitä naurua, niin oli puhtaasti se, että meillä oli kuitenkin poika jo nukkumassa ja se mun nauru oli sen verran kovaa, että joo. No, mut se mihin se sit niinku päätyi, se hysteerinen nauru, mun oli pakko mennä vessaan yrittää hillitä itteeni, koska se oli ihan älytöntä. Ja samaan aikaan tietenkin, kun se tuli niin paineella, niin mun oli pakko istua pöntölle, että mä pissaan housuuni. No, kuitenkin. Kaikki synnyttäneet naiset tietää, mitä tää on, että jos joutuu vähän miettimään tällaisiakin juttuja. No, kuitenkin. Niin sit mä menen takas sohvalle, kun mä olin saanut itteni vähän rauhoitettua ja mun mies oli silleen katsomaan vähän silleen, että no, joko helpottaa. Ja ei, se jatkuu uudelleen. Ja sit samaan aikaan, kun se niinku laantuu, niin mä alan itkemään. Et sit sieltä purkautuu itkun muodossa jotain. Ja mulla ei ole mitään havaintoa, että mitä tää oli. Ei niinku mitään käryä, eikä sillä ole mitään väliä. Mä annoin sen sit loppupeleissä tulla ja sit sen hysteerisen naurun kohdallakin, niin mä vaan kiitin, että ihanaa, että tää nyt purkautuu ja onhan tää nyt aika hulvatonta ja näin. Ja mut se mitä se teki, niin sen jälkeen mä olin aivan loppu. Siis niinku aina tietenkin kun purkaa jotain tosi kehollisesti, on se sitten tärinällä tai äänen kautta tai joku tunne pääsee ulos, niin sen jälkeen saattaa olla tosi väsynyt. Ja niin kävi sit mullekin. Mut se väsymys jatkoi sit tälle päivällekin, että mä oon varmaan vasta 10 aikoihin sanonut itteni oikeesti hereille. 6:30 mä nousin jo alakertaan, mut jatkoin sohvalla unia. Ja oon ottanut tänään päiväunetkin. Ja nyt vasta tuntuu, että mä sain tossa vähän ennen kuin lähdin ulos, niin sain mentyä suihkuun, niin se suihku piristi. Ja sit tuli semmonen, että nyt ulos. Että nyt on pakko päästä ihan niinku kävelylle. Että oikein kunnon lenkki. Ja mut ohjattiin taas tänne veden ääreen. Mulla on semmonen tunne, että mä menen myös joen toiseen kohtaan, missä kuulen kuohun vielä kovempaa. Mutta jotenkin piti päästä tän niin kun liikkuvan veden ääreen ja olla siinä läsnä. Ja jotenkin tuntuu, että tätä kohinaa pitää myös antaa tämän videon kautta, että tulee tätä veden energiaa.
Vesihän on tosi puhdistavaa. Vesi viittaa myös aina tunteisiin. Ja jotenkin niinku, jotenkin tää tammikuu on monella sellaista tunteiden käsittelyä. Mulla itselläkin nousi tosi voimakkaasti. Heti ensimmäistä alkoi tulemaan jotain tunteita ulos ja ei tiennyt niinku mitään. Ja se ei tuntunut semmoiselta normitraumanpurulta, vaan se oli enemmänkin sellaista just, että ihan vaan oli niinku eri tunteita kävi läpi ja antoi niiden kaikkien tulla. Et jotenkin sellaista, tietyllä tavalla tää niinku alkoi saman tien jotenkin irtipäästön semmoisella energialla tää vuosi. Niinku oikein kunnon rytinällä, että se mikä niinku on kenellekin tarpeellista, niin sit jokaisen lähtee vähän niinku sen mukaan ne tunteet myös purkautuu. On semmoinen, että me voisin mennä vähän tuonne toiseen kohtaan myös. Ja niin, no nyt sitten kun sai itsensä liikkeelle, niin jotenkin niinku ihmettelee, että miten niinku vetämätön olo tänään olikin. Että koska nyt on ihan eri energiassa itse. Että se mikä tänään aikaisemmin oli, niin jotenkin tuntuu niinku, että nyt vois mennä laskemaan vaikka mäkeen. Varmaan kohta lennänkin muuten perseeltä, että mä menen tänne alas lähemmäs jokea. Niin jotenkin niinku, mä oon siis, en tiedä näkyykö tässä yhtään, mutta mä oon aivan joen vieressä. Tässä on tämmönen kaide. Niin jotenkin tuntuu, että tätä energiaa nyt halutaan täältä teille. Niin mä nyt virtautan sitten sitä. Mut jotain sellaista niinku vapautumisen energiaa. Vapautumisen energiaa. Sitten tulee myös niinku muistamisen energiaa. Et jotenkin toi vesi haluaa nyt tuoda sitä muistia. Nostattaa teissä esiin sitä teidän omaa sisäistä muistia. Tulee myös sana puhdas vesi, eli muistakaa juoda mahdollisimman puhdasta vettä. Kaikilla ei ole varaa mihinkään kangenvesilaitteeseen, niin sitten jotain muuta kuin hanavettä. Hanavesikin, mä oon itse juonut aika paljon hanavettä ja aina niinku siunannut sen, että siitä tavallaan se, että mikä siitä on mulle niinku tarpeellista, niin tulee ja kaikki muu tavallaan suodattuu sitten pois. Mutta sen jälkeen, kun mä olin paikassa, missä sai kangenvettä juotua monta päivää putkeen, niin siis kotonakin se hanavesi alkoi maistumaan niin hirveältä, että me ollaan sen jälkeen ostettu nyt vaan lähdevesipöniköitä himppeä, koska ei vaan niinku pysty enää juomaan sitä hanavettä. Et siitä pitää olla niinku jonkun aikaa taukoa, että tajuu sen, että kuinka pahalta se maistuu. Ja tiedän, että ei nuo lähdevesipönikätkään nyt se paras ratkaisu ole, koska ne on ikävä kyllä muoviastioissa, mutta sekin on parempi kuin se hanavesi, koska sen makueron huomaa niin kuin todella reippaasti. Nousee myös sana rakkaus itseä kohtaan. Joku on tosi ankara itselleen. Jotenkin niin kuin, ja se liittyy jollain tavalla niin kuin henkiseen kasvuun. Ja siihen, että kokee, että ei edisty polku. Niin sä oot koko aika täysin oikeassa. Oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Jokin ikinen kipu ja solmukohta siinä polulla, niin se on tarkoituksellista. Koska kaikki se solmu ja kipu auttaa sitä, että sulla avautuu se sisäinen ymmärrys. Et ainut mitä sä niissä hetkissä voit tehdä helpottaakseen sun oloa, niin tee jotain, mikä tuo sulle hyvän olon. Et mitä sä rakastat tehdä, niin tee sitä silloin, koska sä saat sun energiat shiftattua
erilaiseksi sen jälkeen, kun sä et jää koko aika siihen ahdinkoon kiinni tai siihen, että mitä pitäisi tapahtua, vaan sä otat saman tien ikään kuin härkää sarvista ja sä rupeat muuttaa sitä sun sen hetkistä energiaa paremmaksi, koska esimerkiksi mä rakastan laulamista. Niin jos mä ahdingon keskellä rupean laulaa, niin kyllä se puhdistaa mun energioita niin, että mun tulee hyvä fiilis. Tai sama, että jos tykkää tanssiin, niin se tanssi puhdistaa tosi paljon ja siinä pystyy samalla myös ravisuttaa omia käsiä ja jalkoja koko kehoa, niin että se tavallaan pistää sitä matalaa energiaa eteenpäin pois sun omasta kentästä. Toki jos siellä on jotain oppiläksyä, mitä pitää oppia ja oivaltaa, niin ne tulee takaisin, mutta niissä hetkissä, kun sulle ei itsellä ole työkaluja työstää niitä, niin tee jotain sellaista, mikä saa sulle hyvän fiiliksen. Ja tietenkin tää luonto. Vesi ja sen äärelle meneminen, se on aina tosi puhdistavaa. Siis se rauhoittaa niin paljon, että aina kun menee tämmöisen virtaavan joen lähelle, niin jotenkin tuntuu, että kaikki olotilat ikään kuin valuu pois, jos on vähäkään semmoista mitään matalaa energiaa. Ja sekin on ok. Ei meidän tarvitse koko ajan hyvällä tuulella olla, vaan siis ne kaikki semmoset matalat energiahetketkin, mitä tulee, niin meidän tarvii tavallaan työstää niitä, että mistä ne johtuu. Mutta sitten jos me lähdetään vaan niinku kiukuttelua ilosta, niin sit se on semmoista vähän väärällä tavalla siellä energioissa oloa. Mutta aina semmonen, niinku, että esimerkiksi jos päästään vaikka joku vihan purkauksen ulos, niin sille purkauksellekin on joku merkitys. Mutta sitten jos sä räjähtelet kuin atomipommi niin kuin vähän väliä turhasta jollekin muulle, niin silloin siinä olisi ehkä peiliin katsomisen paikka. Et ne on asioita, mitä pitää itse oppia tulkitsemaan, että milloin se on sellaista, että sua ohjataan niin kuin käsittelemään niitä tunteita ja milloin se on semmoista, että sun omassa käytöksessä olisi parannettavaa. Ja kaikkeen on kyllä avain se, että kohtaat ne omat tunteet, oli ne tunteet sitten mitä tahansa. Koska kaikki tunteet on tehty tunnettaviksi. Ja se on aika upea tunne, kun uskaltaa kohtaa kaiken. Ihan sama mitä se on. Jotenkin tuntuu, että vettä vaan täytyy nyt. Ei se hirveästi siellä näy, mutta pikkasen. Niin tulee vaan semmoinen tunne, että sitä täytyy nyt tälle videolle saada. Joo. Samalla kun mä oon tuottanut tätä tähän videolle, niin jotenkin tuntuu, että se oma rinnan paine on helpottanut. Et selkeästi jotain tämmöistä pientä viestiä halus vaan tulla ulos, koska jotenkin se saman tien helpotti se mun oma olo. Ja mulla oli kyllä semmonen tunne muutenkin, että mä kun lähdin, niin mulle näytettiin saman tien kynä ja paperi, mutta sitten mä otin puhelimen nyt tässä näin, koska mulla ei ole kynää ja paperia täällä näin. Niin koen myös, että on tosi tärkeää tää puhuminen, joko sit kirjoittaa tai puhuu, mutta että ylipäätään, että me lähdetään tuottaa sitä, mitä meidän sisältä haluaa tulla ulos. Ja sitten se, että me uskalletaan rohkeasti niin kun antaa se tulla kaikki. Esimerkiksi niin kuin just tänään tuli tunne käydä Mielenkiemuroita kanavalla kuuntelemassa Päivin avautumista. Ja hän oli ihanasti siellä, päästi omaa itkuaan ulos. Ja mä koen, että se on tosi rohkeeta, että uskaltaa näyttää niitä omia tunteitaan julkisesti. Koska se on myös se, mikä auttaa muita siihen, että uskaltaa päästää niitä kaiken näköisiä tunteita, mitä sieltä nyt ikinä tuleekaan. Vaikka niin kuin ylipäätään vaikka joku on vaikka tosi vihanen, niin sellainenkin on ihan. Itse asiassa mä katsoin tänään semmoisen videon, sellainenkin tuli mun silmien eteen ja mä itse asiassa mietin vähän sitä, että miksi tällainen tulee. Että ei niin kuin resonoi mulle ollenkaan se sanoma, mitä siinä videossa oli. Mutta nyt mä tajun, että se näytettiin mulle sen takia, että mä tajusin, että
että hän oli hyvin tuohtunut siinä videolla asioista ja hän tuotti sen ulos. Hän uskalsi näyttää sen oman ärtymyksensä. Joo, kato, nyt tuli itsellekin oivallus, kun välillä sitä miettii, että miksi ohjataan katsoa tietynlaisia videoita. Ja sitä on itse asiassa nyt ollut aika paljon, ja mä oon huomannut mä oon nähnyt niinku muutamankin videon. Hän on ollut aika lailla miespuolisia, kenellä on ollut jotain semmoista niinku enemmän vähän sellaista vähän niinku vihaiseen sävyyn tulevaa viestiä. Mutta sehän on just tätä. Tunteiden näyttämistä, tunteiden purkamista. Ja vaikkei niinku itse välttämättä se sanoma millään tavalla resonoi, niin siinä silti niin kun joku syyhän siinä on, että mulle on ohjattu ne videot. Ja jotenkin tässä hetkessä nyt kun mä purkaan itse tälle videolle, niin se oivallus mikä nyt tuli, niin kyllä eri ihmiset purkaa eri tavoin omia tunteita ja joskus se on sitä, että vaan purkaa sitä tavallaan omaa ikään kuin peiliheijastusta, mikä nousee eri tilanteista, niin purkaa videolle, vaikkei välttämättä edes ymmärtäiskään, että miksi se oma reaktio on joku, mikä on. Mutta se on hyvä, että sen purkaa ulos joka tapauksessa, koska sen peiliheijastuksenhan on tarkoitus saada nostettua se tunne pintaan. Ja jos sen jättää vaan sisälle ja myhäilee niin kuin siellä omassa sisimmässään sitä tunnetta, niin se jää sinne kertymään ja sitten loppupeleissä se kertyy vaan isommaksi ja isommaksi ja isommaksi, kunnes se räjähtää sitten jossain yleensä vähän sopimattomassa paikassa. Joo, vitsi mikä oivallus. Nyt sitä enemmän niin kuin myös miettii, koska mä en ole hirveästi itse niin kuin halunnut mitään sellaisia, että jos mä oon pahalla tuulella, niin en mä sellaisista ole halunnut tehdä videoita. Mä oon purkanut sen sit eri tavalla, mutta sitten mä oon kertonut niistä. Koska mä en ole halunnut sitä energiaa niin kuin välittää eteenpäin, mutta joskus se on ihan hyvä näköjään, että tulee näitä oivalluksia myös, että se on tärkeää myös, että joku uskaltaa näyttää myös sitä omaa vihaansa. Joo, jostain syystä mulla välähti mun pojan tai mun teinin taaperoaikainen yksi video mieleen, minkä mä kuvasin, koska mä olin itse tosi loppu ja väsynyt hänen toimintaa, koska me asuttiin silloin kerrostalossa ja hän siis raivos kerrostalon hississä, se makasi siellä maassa ja raivos. Niin se on ollut semmonen video, mitä niin aina kun siihen palaa tai näkee, niin on sellainen, että voi helvetti. Mutta mun poika näytti silloin tunteita. Ja mä tajusin tässä viimeisen vuoden aikana, että mun poika sillä hetkellä yritti opettaa jo mua tunteiden näyttämisestä. Mutta päinvastoin mä sain sen hirveän ahdistuksen siitä, koska mä en ollut koskaan itse saanut samalla tavalla näyttää tunteita, niin mulla se vaan niinku tavallaan sulki mua lisää ja sitten se mun oma reaktio sai loppupeleissä sen, että mä rupesin sulkemaan mun poikaa. Kunnes tässä nyt parin vuoden aikana on oivaltanut sen, että ei hemmetti, että eihän se niin mene. Ja mitä enemmän mä oon itse alkanut puhua ja sanottaa mun tunteita, niin sit kun huomaa, että mun poikakin on pystynyt avautumaan. Ja te, ketkä eilen olitte livessä mukana tai olette kattonut sen mun ja mun pojan liven jälkikäteen, niin siinä näkee aika paljon sen, että mikä se meidän tämänhetkinen yhteys on, niin onhan se aika hulvaton. Kaikki asiat, mitä niin kuin tuossa livessäkin, mitä tapahtuu, mitä Aleksi tekee, niin on ollut sellaisia asioita, mistä mä oon ennen ärsyntynyt. Että mä olisin todellakin ruvennut raivoon, jos se piirtää mun käteen. Mä olisin ruvennut raivoon, jos se niin kuin heittää jotain tyhmää juttua. Ja mä en olisi jaksanut kuunnella. Mutta nykyään jotenkin, niin kuin, kun mulla ei itsellä ole sitä taakkaa mun sisällä, niin mä en jaksa kuormittuukaan myös siitä. Ja mä koen sen, että se mitä niin kuin Aleksin energia tuo, niin onhan se nyt sellaista hyvin keventävää.
koska se on niin, se uskaltaa pelleillä, se uskaltaa heittäytyä. Se ei mieti sitä, miltä se näyttää ulkopuolisen silmin. Niin mä uskon, että sille on nyt iso syynsä, minkä takia just tässä hetkessä meidät on työnnetty tekemään yhdessä, jotta niin kuin Aleksin tämä energia pääsee myös esiin isommassa mittakaavassa. Ja kuinka paljon se voi tehdä monille ihmisille, että tajuukin, että ei elämässä tarvii olla niin jäykkä ja vakava. Mulla on edelleen itsellä se, että kotioloissa toisinaan se tulee se rooli, mikä on sieltä kotolta opittua lapsuuden kodista, että tavallaan niin kuin sohville ei hypitä tai jalat pois pöydältä tai näin. Mä huomaan, että mä edelleen toitotan niitä, koska sieltä tulee sitä jotain triggeriä, mikä mun sisällä vielä on. Niin miten vaarallista siinä on, että jos pitää vaikka jalat sohvapöydällä. Mä pidän itekin, mutta sit se ärsyttää, jos joku toinen pitää. Tai ei mulla kotona enää, mutta mä huomaan, että aina kun menee sinne vanhempien luokse, niin siellä mä sanon pojille, että jalat pois pöydältä, koska mä tiedän, että mun äiti sanoisi siitä kohta. Niin se on jotenkin niin semmonen ohjelmointi tuolla sisällä, että siitä on tosi vaikea päästä pois. Semmonen elämän keveys. Sellaisen kun löytää, niin mä oon ihan iloinen siitä, että Aleksi on lähtenyt munkaan messuille sun muille, koska mä saan joka kerta, kun me ajetaan jonnekin joku pitkä ajomatka, niin saan nauttia siitä sen keveästä energiasta. Ja mä huomaan, että varsinkin silloin, kun me ollaan kahdestaan, niin mä heittäydyn siihen mukaan, niin kuin, että mä oon ihan yhtä pelle sit niin kuin myös, että kyllä se avaa koko aika mussa jotain. Että kyllä toi jätkä, se on vaan niin iso opettaja mulle, ja uskon myös, että monelle muulle, mutta kyllä mä oon eniten tässä elämässä oppinut just Aleksin ansiosta. Ja nimenomaan oppinut niin, että mä oon ymmärtänyt myös niin kuin muuttaa sitä omaa käytösmallia. Että Aleksi on ollut tosi hyvä peili siihen. Joo, mutta tämmöstä. Nyt musta tuntuu, että mä laitan puhelimen taskuun, koska tää pakkanen syö aika paljon aina mun akkua. Ja sitten kun pääsen kotiin, niin latailen tän. Mutta ei siinä. Nauttikaa luonnosta ja elämästä ja muistakaa rakastaa. Moi moi!